Ja tervetuloa taas uuden Pustataan niitä koodareita jakson pariin. Ja ihan minkä tahansa Pustataan niitä koodareita jakson pariin, vaan 100. jakson pariin. Tästä on jo yli pari vuotta puhuttu, että 100 jaksoa tehdään, niin sen jälkeen me voidaan virallisesti haudata tää projekti. No, mä oon tässä miettinyt kovasti, että mitä jos mun tuleekin hinku jatkaa tätä, mutta se on hyvin epätodennäköistä. Jos me jotain tällaisia tehdään, niin sit mä lupaan, että me katsotaan sitä varten useampi. Sen sijaan, että me vaan postataan aina randomilla joku yksi jakso, missä katsotaan 2 demoa. Ja tietysti me jatketaan näiden demojen kattelua myös striimeissä. Ja se tietysti vaan, jos mä jaksan oikeasti katsoa niitä vielä tämän rupeaman jälkeen. Koska tänään mä aiotaan tässä videossa katsoa 100 Overwatch-demoa. Katsotaan, kuinka moni niissä demoissa sitten huijaa. Jotta tästä videosta ei tulisi ihan super pitkä, niin mä katson tämän ekan demon teidän kanssa tälleen perinteisen tyyliin. Sen jälkeen me otetaan vähän niin kuin pikakelauksella toivottavasti editoinnin tajalla mahdollisimman lyhyt kokonaisuus. Ja sitten se 100. demo katsotaan myös yhdessä. Eikä ruveta hommiin. Tässä vaiheessa videota voitte kommentoida tuonne alas, tehdä oman veikkauksen, kuinka monta koodareja löytyy 100 demosta. Eli kuinka monta prosenttia demoista on koodaridemoja. Mutta tervetuloa Mirageen, ainakaan ei spinnata, mutta me hopataan semmoisilla taidoilla, jotka ei pitäisi kenen tahansa peruspullia, se kyllä olla mahdollista tehdä. Nää ländää siihen malliin, ettei pitäisi. Ja sit sieltä tulee vihu vastaan, mutta se saa kuitenkin tuhottua tämän kaverin. 25 fragia löytyy, vihullakin on itse asiassa aikamoinen johtoasema. Tällä lähdetään ottamaan B-tä haltuun, poltetaan se B-talo, mut tuntuu siltä, että nyt on saatu info siitä, että Tervot on kyllä midi kautta UG, se UG-tyyppi ehkä kuuluu tuolta, en tiedä kauhean metili, mä en ainakaan itse erota noita, mutta nyt kuuluu aseen latausääni. Sieltä tulee midistä valoja vastaan ja nyt näyttää siltä, että vähän epäilyttävältä näyttää ja toi, jos toi oli tuuri shotti, niin se oli kyllä one in a million shot. Haluaisin kyllä heti epäillä tuon aitoutta, ja tietysti tähän asiaan vaikuttaa aika vahvasti se, että me nähtiin kauheita B-hoppailu heti ensimmäisellä kierroksella tätä demoa. Ainakaan tämä ei spinna, joo, ei kyllä tämä B-hoppi ei ole normaalia. Ja mä tulenkin arvostelemaan nämä demot niin, että mä laitan, että onko B-hop kautta muu avustus, eli se, että ne spinnaa, tai niillä on joku anti-aimisysteemi tulilla, ja sitten tietysti katsotaan sitä, että onko aimi, onko VH tai onko griefi, ja tietysti väri suora merkataan myös. Täysin valoissa ei saatu sitä toista fragia sieltä. Ja ei kyllä ihan hirveästi sinne savuihin ammuskella. Mutta siellä on se sieppo odottelemassa. Se me kuullaan. Ja kyllä tämä aika selkeältä aimilta vaikuttaa. Kyllä mä uskon, että se VHG on tähän samaan konkurssiin nyt melkein laitettava. Eiköhän tämä demotyypit ole aika selkeä. Täydellinen täsmänautti by the way. Ja sieltä pari pääosumaa. Jep. Kyllä se on nyt tämä demo selkeä. Avustettu tähtäys kyllä, näkymä kyllä, ulkopuolinen avustus kyllä, häirintää, sitä me ei nyt nähty, mutta tästä me lähdetään sitten katsomaan 100 demoa. Tämä oli ensimmäinen, ja moni on kysynyt, että meinaanko mä avata 100 keissi, jos tulee 100 koodaria, niin valitettavasti en, mutta videon lopussa avataan kyllä muutama laatikko ihan vaan kunnioittaaksemme tätä perinnettä. Eikä siinä, hypätään Overwatch-montaasin pariin. Yeah.
99 Overwatch-demoa myöhemmin. Täällä ollaan, aika katsoa viimeinen demo. No aikaisemmat demot on suunnilleen 2,5 viikon ajalta. Mä oon istunut näiden materiaalien päälle reilusti yli 2 viikkoa. Mä en oo vaan sanonut editoitua tätä videota, mä yritin tammikuussa vähän niinku lomailla, jonka takia tää video nyt tuli vasta tässä helmikuun puolella. Kuten ehkä olette huomannut, noissa demoissa on, no, yllättävän isolla prosentilla huijareita. Katsotaan tää viimeinen demo vielä ja sen jälkeen annetaan semmonen lyhyt tiivistelmä siitä, että kuinka monessa demossa koodattiin ja missä mapissa esimerkiksi koodattiin eniten ja mistä mapeista tuli eniten demoja vastaan. Ja viimeiseksi demot siunautuu katse. Näitä katseja oli yllättävän vähän. Musta tuntuu, että tätä mappia ei ihan hirveästi pelata ylipäätäänkään. Aina kun mä jossain mun striimipeleissä yritän pelejä täällä hostata, niin kovin moni ei ole innossa, enkä ole itse asiassa myös minäkään. Musta tuntuu, että mä hävin kaikki katsepelit. Mielenkiintoinen Nouskope-yritys oli muuten tuossa midissä, ja nyt hypitään, no, tää on kyllä pelanihoppi, minkä voi ländätä, mutta tää vähän osuma oli erittäin sus, sanotaanko näin. Toi ei näyttänyt yhtään luonnolliselta, eikä näyttänyt kyllä, no toi vähän enemmän, mutta noin kaksi putkeen, niin tulee kyllä heti semmoinen fiilis, että nyt skannaillaan vähän midiä, nyt ollaan jostain syystä vähän kiusallisesti morra kädessä, ja tosiaan me päästään katsomaan tätä täyspitkää komppipeliä heti pelin alusta. Ei voida ainakaan statsien puolesta sanoa mitään ihmeellisyyksiä. Lähdetään taas sinne midiin, scoutin kanssa haastamaan, ja erikoisesti yritetään paitata sitä midi-ikkunassa olevaa tyyppiä, sieltähän se saatiin, ja sinne tuijotellaan viimeiseen asti. Omat työstää täällä B:llä jotakin, lähdetään katsomaan, että miten tää otetaan haltu tässä scoutin kanssa. Aikaa balls deepiä. Näköjään siinä vaan semmos nurkassa taisi olla koko ajan CT, mutta se ei sitä jostain syystä kattonut. Mutta mulla on kyllä semmoinen vahva haisu siitä. Okei, no siellä on ollut vähän kärhämää näköjään. Joukkokaverin kanssa yritettiin vähän ampua omaa. CT savutti midin, nyt otetaan nouskopella ja nyt siinä hiippailee toi valas tuossa midissä tuohon vasemmalle ventin alle, ja sitä nyt kyllä tähtäällään siinä. Joku ampui se ilmeisesti tuosta boostista. Ehkä se info tuli sieltä, no en tiedä, aika tarkkaan oli niinku point blank oli se tähtäin siinä, oli vaan savu edessä, niin oikein tiennyt mihin tähdätä. Näytti myös erittäin wallhackimäiseltä teolta toi äskeinen. Okei, kierros numero 5, epäilylle heitettiin pommi ja siinä sivallettiin omaa ja kiusalla heitetään sitten pommi siihen midikonteinerin päälle ja taas se otetaan se valas sieltä. Jostain syystä on ihan selkeä, että valas meni tuohon vasempaan nurkkaan. Yritetäänkö sitä baitata taas tuolta esiin ampumalla toi ventti, mutta oma oli taas boostissa ja tuhos sen. Ja nyt osataan kyllä katsoa lunni täysin luonnottomasti päähän. Osataan se lamppu kattoo ja kyllä, tää nyt on aika selkeä tyypit. On wallhackia, on aimbottia ja ehkä jopa vähän griefingiäkin. On heitelty pommia väärin paikkoihin, on satutettu omia. Herran jumala. Voidaanko me nyt vielä konfirmata toi mahdollinen bunnyhoppi tosta, että me saatais väri suora tähän loppuun, koska sitähän me aina nykyään janotaan näissä. Me ei enää edes janota cleanee demoa, vaan me janotaan niitä värisuoria, mitkä on todella harvassa. Vieläkin harvemmassa itse asiassa kuin cleanit demot, jonka takia niitä metsästä. Se on vähän niin kuin kultaisin itse, mitä saisi boksista. Pupu showta. Aimi nyt on ihan selkeä. Tossakin yritti vähän lokata ton seinän läpi ja noin. Ja VH:lla ja näin. Ihan selkeä keissi. Hirveesti tää ei tässä kyllä hyppele menemään, josta olen todella yllättynyt. Siellä otetaan se sandbagi odottaa ja ammutaan täysin savujen läpi päähän. Ja kyllä tää mummet-tyypit vähän näyttää siltä, että nyt pompitaan kyllä vähän luonnottomalla tyylillä. Ja voi ei, häviää VH:n ja Aimin turvin. Ja pikku mora tosta omaa selkään. Voi pojat, pistetäänkö me tälle kaverille, koska tää on viimeinen demo, niin värisuora tuomio. No nyt pompitaan siihen malliin, ettei ole ihan normaalin näköistä. Eli tyypit, me oikeesti saadaan tähän värisuora demo. Uskomatonta, mutta totta, sadannes pustataan niitä koodareita demo, on väri suora. Ja sit se ryssii noin sen takia, kun se liikkuu. Uskomatonta. Wow. Alright. Tähtäys kyllä, näkymä kyllä, ulkopuolinen avustus kyllä, häirintä ihan selkeä. Morailtiin vaan omia, heiteltiin pommia ties minne ja tähän päättyy tämä sadan demon seikkailu. Ennen kuin me mennään noihin statistiikkoihin, mitä mulla on tästä 100 demosta, mitä nyt on kattonut tätä videota varten, niin avataan viimeiset Overwatch-keissit, eli laatikot tässä tapauksessa. Mulla olisi tiimissä vähän rahaa joulukalenterista, case-kalenterista, joten mä käytin nyt kaiken sen tähän loppuun. Enempää en viitti laittaa, koska näistä ei tuu mitään, ellei tänään. Gaben, tänään on paras mahdollisuus ikinä palkita Eetu kaikista siitä työstä. Äläkä viuhuta punaisia ohi, vaan näytän ne tuossa keskellä tämän urbaanin uhkan tilalla. Come on! Clutchbox ei tietysti ole näistä ehkä se niin kuin
parhain boksi avata, mutta mulla nyt näitä on ylipäätään eniten. Ja noi laatikotkin maksaa itsessään tänä päivänä niin paljon. Se on ihan uskomatonta, että kaikki CS-pelurit, jotka keissejä availee niitä niin paljon, että niitä bokseja ei edes droppaamaan suhteessa siihen, että kuinka paljon niitä avataan, jonka takia niiden hinnat on tosi ylhäällä. Eli jos teet löytyy paljon bokseja teidän inventorista, niin kannattaa oikeasti käydä kurkkimassa säännöllisesti niiden arvoa, koska se saattaa nousta. Siellä on muutamia bokseja, joiden arvo on noussut viime aikoina todella paljon, koska tietyt striimaat sun muut tuppaa availemaan niitä samoja laatikoita ihan sikana, ja ne loppuu tätä menoa sieltä Steam Marketplaceista. T9 Fubar tulee sieltä pelkkää sinistä, kaikki tää aika, vaiva ja periaatteessa raha, mitä mä oon nyt tähän käyttänyt tähän projektiin, sitäkö et meinaa Gaben millään tavalla noteerata, et aio antaa mulle palkintoa, et näköjään, mut hei, Statrack Magnesium, budjetti amislieskat, kun oli tommoset harmaat. Alright, viimeinen Danger Zone boksi, ja todennäköisesti viimeiset boksit taas hetkeen. CS on, CSN on huhuttu tuovan uusi aselaatikko peliin. Siitä on ollut ihan hirveä kuhina tuolla monien CS-tubettajien piireissä. On striimeissä kuunnellut sitä juttua ja paljon ollut twiittejä sun muuta. Eli sit kun tulee uusi boksi, niin sitä varmasti avataan ainakin pari kappaletta, mutta siihen yhteyteen tehdään sitten jonkinlainen pelivideo myöskin, koska tänä päivänä niin YouTube on vähän pahaa mieltä näistä. Toivottavasti kun tää tällä videon lopussa tää case opening, niin ne ei tästä vie mainostuloja pois, koska kaikki työ muuten menee aivan hukkaan. Viimeinen boksi. Kiitoksena tästä 100 keissin rupeamasta. Me avattiin siis yhteensä nyt 7 laatikkoa ja voin kertoa, niin kuin kaikki varmaan huomasi, meillä oli yli 7 koodaridemoa, joten mä oon periaatteessa velkaa näitä lisää, mutta tää on vaan yksinkertaisesti niin sairaan kallista avalla näitä, että tähän tää saa valitettavasti tällä kertaa jäädä. Ja viimeisestä boksista tulee eli 1.6. Jos mä halusin uskoa tähän jollain tavalla erityisesti, niin mä voisin ajatella, että tää peli pitää mua eliittinä, kun mä oon jaksanut nähdä niin paljon vaivaa sen eteen. Että mä katson näitä demoja ja ehkä pidän tätä community puhtaana, mutta pelkkä sinisten rivi sieltä tuli. Oon kattonut 100 demoa, käytin just 17€ tai jotain näihin, ja mitä mä sain? En yhtään mitään. Oh, okei. Hypätään seuraavaksi katsomaan sitä analytiikkaa ja dataa, että kuinka paljon oli demoja, jossa koodattiin. 100 demoa tuli katsottua, josta 94 demossa oli koodit. Kelatkaa, 94% mun demoista, mitä mä katsoin, sisälsi koodarin. Niistä 6 demosta tyyliin kaikissa, paitsi yhdessä oli griefingiä, ja se yksi, jossa ei griefattu, oli smurfipeli. Mä sain 1 smurfidemon 100. Joinain päivinä mä sain katsottua tosi paljon näitä demoja, mä vaan muistin. Suunnilleen 10-15 minuuttia on se väli, kun 6 demo lataantuu, mutta välillä niitä ei lataantunut yhtään, mun piti vaan niinku sulkea Steam kokonaan ja sitten avata se uudestaan ja toivoa, että siinä oli tullut lisää demoja. Ja tää oli loppujen lopuksi tosi mielenkiintoista, mutta myös aika raskasta. 3 värisuoraa oli täällä, joka on tosiaan se kultaakin arvokkaampi asia, sitä näkee nykyään aika harvoin. Ja eniten demoja oli tietysti Miragesta, joka on aika yllättävää, koska Dust 2 on se, mitä on aina pitänyt semmoisena koodariparatiisina, mutta Miragea pelataan tänä päivänä kyllä ehdottomasti eniten, ja siihen myös löytyy nopeiten matsi, jos itse sitä olette siellä matchmakingissa hakenut. Mukana oli 14 office-demoa, mä odotin paljon enemmän, mutta yhdessä niistä office-demoista oli myös Grieferi, joku, jolla oli skinit ja kaikki oli moraskini ja muuta. Sitten se vaan griiffas menemään siellä. Ehkä se oli joku downrankkäyspeli. Jonkun verran oli myös Wingman-pelejä. Mutta tähän videon loppuu vielä yksi erittäin mielenkiintoinen havainto. Kaikki, jotka olette kattonut Overwatch-demoja CS:ssä, te tiedätte sen, kun sinne poppaa semmoinen sininen ikkuna ja laatikko, kun te avaatte pelin, että hei, on langetettu tuomio sun Overwatch-tapauksesta, saat XP-palkkion seuraavan kerran, kun voitat tai jotain. Kun mä aloitin näiden demojen kattomisen tammikuun ihan alussa, ja kuvaan tätä nyt helmikuun alussa, eli käytännössä kuukaudessa, mulle ei ole kertaakaan tullut semmoista pop-upia. Eli mä en tiedä, voiko siihen oikeasti vaikuttaa, että mä oon oikeasti pikakelannut 99% näistä demoista, mitä mä oon kattonut ihan täysillä, sen jälkeen kun mulla on selvinnyt, että mistä on kyse, että se on vaikuttanut siihen, että ne mun tuomiot, mitä mä annan, ei ole ollut ehkä lainvoimaisia, vai eiks kukaan vaan yksinkertaisesti kato näitä demoja mun lisäksi, että ne demot, mitä mä oon nyt kattonut, nyt vaan ootellaan, että osa niistä demoista tulisi myös muillekin, jotka näitä kattoo, jotta ne voi antaa saman tuomion, koska siis suurin osa näistä oli ihan selkeitä tapauksia, vai mistä oikein kiikastaa? Nyt mulla on oikeasti paha pelko perseessä siitä,
että mä oon tehnyt täysin turhaa työtä ja kukaan ei tule näkemään näitä demoja ja kenellekään näistä ei anneta tuomiota, koska siitä ei ole tullut mulle minkäänlaista ilmoitusta. Ja siis mä oon nyt availlut tätä peliä muutenkin useamman kerran, jotta mä saisin sen pop-upin, että se nollaantuisi, jotta mä näkisin kuinka monta kertaa se tulisi, mutta se ei ole kertaakaan tullut kuukauden aikana. Se on mun mielestä vähän huolestuttavaa, ja samalla se vaan vahvistaa sitä, että näiden demojen katsominen on oikeasti turhempaa kuin mä uskoinkaan. Anyway, tämä oli hauska kokeilu, mä oon aina halunnut katsoa useamman määrän näitä, jotta mä saisin jonkinlaista niin kuin statistiikkaa itselleni, ja tässähän tämä oli. Olisi kiva joskus kokeilla tehdä tämä uudestaan, ehkä tästä voisi tulla tulevaisuudessa semmoinen kerran vuoteen tyyppinen perinne, katsotaan 100 demoa, minkälainen tilanne siellä on, onko siellä jotain uudenlaisia demoja, ja katsotaan vaan, sitten me voidaan vertailla aina vuoden välein, että mikä se tilanne on siellä niiden demojen osalta. Mitä mieltä te olette? Viimeisen kerran haluaisin kiittää kaikkia älyttömästi tästä, että olette katsonut 100 jaksoa tätä Boostataan niitä koreja. Todennäköisesti kaikki ei ole katsonut kaikkia jaksoja, mutta jos siellä edes joku on, kiitos. Tuommoista sitoutumista on meikäläisen tosi vaikea ymmärtää, mutta mä arvostan sitä enemmän kuin sä uskatkaan. Toivottavasti olette katsonut edes yhden CSGO-demon näiden videoiden innoittamana, koska sitten tässä on ollut jotain hyötyä, koska mä oon niin ohjannut tätä hommaa eteenpäin ja rohkaissut muitakin tyyppejä katsomaan niitä ja toivon mukaan antamaan myös niitä ansaittuja bännejä niille koodareille. Heittäkää videolle ihmeessä yläpöykkö, jos tykkäsit. Muistakaa tilata kanava. CSGO-aiheisia pelivideoita on ehdottomasti tulossa Wingmaniin, Matenkaan ja niin edelleen. Niitä aina toivotaan, joten en ole unohtanut teitä CS-faneja. Ensi videon tyypit, se ei ole Boostataan niitä koodareita, paitsi ehkä sitten vuoden päästä tästä. Moro!